Tervetuloa Pautak verkkokaupan tuoteesittelyvideon pariin. Tällä videolla olisi tarkoitus käydä läpi Pautak verkkokaupassa myynnissä olevien valonvahvistimien teknisiä ominaisuuksia ja kertoa näistä. Videolla ei mennä aivan kaikkiin teknisiin yksityiskohtiin viimeistä piirtoa myöten, vaan antaa enemmänkin yleiskuva, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, kun on valonvahvistinta hankkimassa. Pautak verkkokaupassa myynnissä olevat valonvahvistimet on varustettu NNVT tai Photonis Echo valonvahvistin yksiköillä. Tähän videoon olen valinnut tavalliset PVS-14 valonvahvistimet, jotka ovat identtiset ja näissä on samanlaiset linssit molemmissa laitteissa. Ainoana erona laitteessa on, että toinen laite on varustettu Photonis Echon valonvahvistin yksiköllä ja toinen puolestaan NNVTn valonvahvistin yksiköllä. Echo-valonvahvistin yksiköt ovat Photoniksen siviilimarkkinoille suunnattuun tuotekategoriaan kuuluvia valonvahvistin yksiköitä, ja kyseinen NNVTn yksikö kuuluu NNVTn alempaan viranomaiskategoriaan FOM 1600-1800. Yksiköt on valittu tähän videota varten niin, että ne olisivat mahdollisimman lähellä toisiaan teknisiltä ominaisuuksiltaan ja siten vertailukelpoisia. Photonis Echon FOM-luku on 1768 ja resoluutio 67, SNR 26,39 ja gaini 10162, kun puolestaan NNVTn FOM-luku on 1766, resoluutio 68 ja SNR 25,97. Gaini NNVT:ssä on 12 000 ja siten kyseessä on hieman kirkkaampi yksikkö kuin Photonis Echo. Valonvahvistimien yhteydessä puhutaan useasti mustista täplistä. Mustat täplät on kosmeettisia virheitä, jotka voi johtua tästä valonvahvistin yksikön sisällä tai putkessa olevista kiinteistä hiukkasista tai partikkeleista, jotka on sitten valmistusprosessin yhteydessä sinne syntyneet. Käytännössä tämmöiset mustat pisteet eivät vaikuta laitteen teknisiin ominaisuuksiin, mutta voi sitten, jos niitä on liiallinen määrä, niin peittää tai häiritä kuvassa sen käytön yhteydessä. Ja valmistajat ovatkin sitten asettaneet raja-arvoja näille, että kuinka paljon saa mustia pisteitä olla ja millä sektorilla. Ne sektorit on jaettu 3, eli toi keski 1, sitten on seuraava 2 ja sitten tuo ulkoreuna 3. Lähtökohtaisesti viranomaislaatuisissa putkissa niin ykkössektorilla ei saa olla yhtään mustaa pistettä, kun puolestaan sitten 2. ja 3. sektorille voidaan pieniä määriä hyväksyä. Siviilimarkkinoille suunnatuissa valonvahvistiyksiköissä näiden mustien pisteiden määrä voi olla sit moninkertainen verrattuna viranomaiskäyttöön suunnatuissa valonvahvistin yksiköissä. Käytännössä nämä mustat pisteet jaetaan 5 eri kokoluokkaan ja tuosta kuvasta kun katsotte, niin tuossa on esimerkkinä sektori 2 alaosassa niin näiden eri pisteiden kokoluokka, mitä ne voisivat olla. Jos näitä 2 putkea vertaa, jotka on tähän vertailuun valittu, oikealla puolella on Echo ja vasemmalla puolella NNVT, huomataan, että NNVT:ssä ei käytännössä ole yhtään mustaa pistettä 1. ja 2. sektorilla, aivan pieni jossain 3. ulkoreunalla, joka on nyt hyväksyttävissä. Echossa puolestaan, jos katsoo, niin tuossa on kello 9 hieman isompi piste, mutta muuten kyseinen valonvahvistin yksikkö on hyvälaatuinen ja siinä ei juurikaan tämmöisiä mitattavissa olevia mustia pisteitä ole havaittavissa. Huomioarvosta on, että jokainen valmistettu valonvahvistin yksikkö on tuotantolinjasta valmistuessaan käytännössä oma yksilönsä. Ja sitten se luokitellaan tämän valmistajan määritteleviä raja-arvoja perusteella tuotekategoriaan.
Sitten riippuen valmistajasta, niin tuotekategorioita voi olla useita, mutta yleisellä tasolla puhutaan kuluttajalaatuisista ja viranomaislaatuisista yksiköistä. Et käytännössä valmistajat luokittelee kuluttajalaatuisiksi ne yksiköt, jotka ei täytä viranomaiskäyttöön määriteltyjä vaatimuksia. Ja yksi syy tällä voi olla esimerkiksi liian monta mustaa pistettä tai sitten joku muu tekninen ominaisuus, jotta se kyseinen yksikkö ei täytä viranomaiskategorian vaatimuksia. Seuraavaksi olisi tarkoitus käydä läpi yleisimpiä teknisiä ominaisuuksia ja spesifikaatiomerkintöjä, joilla valmistajat luokittelevat valonvahvistin yksiköt. Yleisin käytetty merkintä valonvahvistimissa on FOM-luku, joka käytännössä lasketaan suoraan resoluutio kertaa signaalikohina, josta saadaan suure. Tämä antaa yleiskatsauksen yksikön suorituskyvystä ja tässä suurempi arvo on parempi. Koska FOM-luku lasketaan kahdesta suuresta, on kuitenkin mahdollista, että samalla FOM-arvolla olevat valonvahvistin yksiköt ovat hyvinkin erilaisia toisistaan. Varsinkin suurella FOM-luvulla eroja saattaa syntyä. Tämän vuoksi monesti on luokiteltu niin, että tietty resoluutio täytyy olla tietyllä valonvahvistin yksiköllä ja tietty signaalikohina, jolloin minimiarvot täyttyvät. Resoluutio on valonvahvistin yksikön kyky erotella kohteita ja käytännössä tämä mitataan viivapareina millimetriä kohden. Yleensä mitä korkeampi resoluutioarvo on, niin sen parempi on kyseisen valonvahvistin yksikön kuvan erottelukyky. SNR eli signaalikohina on todennäköisesti paras yksittäinen valonvahvistin yksikön suorituskyvyn mittari. Se muodostuu, kun saapuvan valosignaalin arvo jaetaan silmän havaitsemalla kohinalla. Eli mitä suurempi SNR-luku on, sen vähemmän kuvassa on heikossa valossa kohinaa tai häiriöitä. Gain puolestaan on valonvahvistin yksikön kirkkauden vahvistus, luminanssin vahvistus, eli kuinka monta kertaa valonvahvistin yksikkö vahvistaa siihen saapuvan valon. Gain-arvo ei kuitenkaan suoraan kerro, kuinka tehokas valonvahvistin yksikkö on pimeässä, vaan antaa enemmänkin kuvaa laitteen kirkkaudesta. EBI-arvo on puolestaan valonvahvistin yksikön taustakohina, ja se muodostuu pääosin valokatorin lämpösäteilystä. EBI-arvo lisää kuvassa kohinatäpliä ja kasvaa nopeasti lämpötilan mukaan, ja se voikin muodostua merkittäväksi kohinan lähteeksi, kun valonvahvistin yksikkö on korkeassa lämpötilassa. Valonvahvistin yksiköillä valmistajat määrittää EPI:n tavallisesti lämpötilaan 21 astetta celsiusta. Halo on lukuarvo, joka kuvastaa haloefektin määrää, joka näkyy valolähteen ympärillä, kun sitä katsotaan valonvahvistimen kautta. Suuri halo pyrkii valkaisemaan tai pesemään kuvan valolähteen alueelta ja haittaa siten näkyvyyttä. Videossa nähdään, että vastaan tulevan auton valot heijastuvat enemmän ekhossa kuin NNVT:ssä, ja jos katsotaan noita katulappuja ja niiden ympärillä olevaa haloefektiä, niin huomataan, että kyseisessä ekho-yksikössä haloarvo on suurempi kuin NNVT:ssä tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa. Vaikka molemmat valonvahvistin yksiköt, joita video on valittu, ovat teknisistä ominaisuuksiltaan erittäin lähellä toisiaan, on näissä kuitenkin havaittavissa pieniä eroavaisuuksia, mutta se, että kumpi on parempi, on mahdotonta sanoa. Paremmuus riippuu aivan täysin, mihin laitetta verrataan, sekä vertailuhetken valaistusolosuhteista. Mainittakoon vielä, että ekho-valonvahvistin yksiköt toimitetaan FOM-luvulla 1600-2000, kun NNVT:llä puolestaan valittavana on FOM 1600-1800 tai 1800-2000. Molemmilta valmistajilta löytyy vielä malliston kärkipäästä FOM 2000 Plus malli. Laitteet toimitetaan sitten näiden raja-arvojen puitteissa. Siinä lyhykäisyydessään Pautok verkkokaupassa myynnissä olevista valonvahvistimista ja näiden teknisistä ominaisuuksista. Mikäli näistä heräsi kysyttävää, niin olethan rohkeasti yhteydessä.